Sulla nyt sellainen talliäidin vinkki tänne joululomalle. Et jos sulla on sellainen elämäntilanne, että sun mieli vähän sakkaa, eli sulla on hieman liikaa niinku dataa ja on ylikierrostilaa, mutta sulla ei ole kuitenkaan niinku fyysistä ylikuormitusta. Mä suosittelen todella, että säästä sun aivoja ja päätä, mutta käytä sun jalkoja. Eli silloin ryhdytään liikkumaan. Liiku sun omalla parhaaksi kokemalla tavalla, mutta liiku. Eli iskulause menee, säästä päätä, käytä jalkoja. Eiks vaan, että me kaikki aina kaivataan aikaa kuntosalille? Että oispa aikaa käydä kuntosalilla. No, mut jos tuut tallihommiin tai jos jo teet niitä, niin hyödynnä se. Täällähän on kuntosalia. Tässäkin lantakärrin tyhjennys. Oi miten hyvää. Työnnät iso ylämäkeä lantakärriin ja sit alat kippaa sitä. Niin hei, tästä tuleekin hyvä käsivarsille. Ojentaja, olkapää, lapasaa, kyytiä. Kande aina miettii, että se ei välttämättä ole aina kaukana se asia, mitä sä toivot. Se saattaa ollakin tosi lähellä. Oh, nyt onkin painava käy. Koitetaan uudelleen. Ei tuu mitään. Madalletaan mäkeä. Ja taas mennään. Hyvä, vatsa selkä. Lähtee vinoa. Oi hyvä. Noniin, nyt päästiin. Punnertaan. Vahvaksi tulee.